Mä kerron teille nyt yhden ikävän asian, mihin trimmaajat joutuu törmäämään. Se on se, että koira tuodaan mulle trimmaamoon ja sanotaan, että ei oltu tyytyväisiä edelliseen trimmaajaan sen takia, että se veti sen kaljuksi. Voisin sanoa, että melkein 80% näistä tapauksista on sellaisia, että se koiran turkki on niin umpihuovassa ja takussa, että sille ei vaan voi tehdä mitään muuta kivuttomasti kuin ajaa se alas. Ja sit omistaja ei ole tyytyväinen tähän trimmaajan jälkeen, koska se on joutunut ottaa sen lyhyeksi. Sitten se vaihtaa paikkaa ja sitten se levittää sit trimmaajasta seuraavalle trimmaajalle sellaista tietoa, että oli muka huono trimmaaja. Ja se on aika ikävää kuulla munkin toisista trimmaajista, että asiakkaat kertoo, että ei oltu tyytyväisiä syystä X, ja yleensä se syy X johtuu omistajasta, ei trimmaajasta. Joten nyt, hyvät koiranomistajat, please, selvittäkää ne takut, älkää päästäkö sitä umpihuopaan. Ja vielä lisäyksenä sen verran, että yleensä nämä koiranomistajat on vielä sellaisia, että ne tuo sen koiran mulle ja on silleen, että älä tee siitä niin lyhyttä, että nahka näkyy. Et jätä sinne edes vähän sitä karvaa. Et mahdollisimman pitkä, please. Ja sit mä oon siellä silleen, että joo, en haluaisi satuttaa tätä koiraa, mutta en haluaisi tuottaa tälle omistajalle myös pettymystä tekemällä sen kaaljuksi. Mitähän mä tässä nyt sit teen, mutta pakkohan mun on oikeasti laittaa se koiran tunne ensisijaisesti edelle, eli vedän sen kaljuksi, jos se on umpihuovassa, koska en mä lähde sitä selvittää. Mä voin selvittää pieniä takkuja ja avata niitä ja leikkaa niitä sieltä välistä pois. Ja sit voidaan jättää pidempään. Mutta jos on oikeasti vaikka koko valjasalue on ihan takussa, tiukassa huovassa siihen ihoon myöten, en mä lähde selvittää. Se sattuu ihan liikaa sitä koiraa. Sitten kone laulamaan ja kaljuksi vaan. Eli tehkää preppaus kotona, jotta se ei pääse niin takkuun, niin sit mä voin tehdä mitä vaan. Mä voin saksia sen vaikka lampaan näköiseksi. Trimmaajilla ei ole taikasauvoja. Se olisi tosi kiva, jos meillä olisi jotain magic powers, että me voitaisiin niinku taikoa vaan ne takut pois ja taikoa minkälainen turkki tahansa, mutta se ei ole mahdollista. Meillä on vaan nämä kädet. That's it. Tehdään kaikki työ näillä. Ei taikaa. Nyt sä varmaan sit mietit, että miten mä voin lähteä nyt näitä takkuja sit selvittelemään kotona itse, jotta sun ei tarvitse viedä sitä koiraa takkusena trimmaajalle. Meidän Opi trimmaamaan kotona -verkkokursseilla on nyt oma YouTube-kanava, mille me jaetaan ilmaisia vinkkejä koirien turkin hoidosta, ja siellä on nyt video takkujen avaamisesta. Nyt kipin kapin sinne.